Olemme tänä iltana täällä Naantalin hautausmaalla. Hautausmaat on meille tosi tärkeitä paikkoja. Tänne voi tulla muistelemaan ja kokemaan erilaisia tunteita, joita aina luopuminen tuo tullessaan. Mieleen nousee ilo ja kiitollisuus, haikeus, suru, monet tunteet. Usein kuitenkin rauhoittuu, kun voi tulla rakkaan haudalle ja ajatella häntä ja ehkä mielessään miettiä, että mitä sanoisin hänelle, jos vielä näkisin. Ja se lohduttaa ja hoitaa meitä. Kun menetän jossain vaiheessa jonkun läheisistä rakkaistani, mikäli saan elää itse kauemmin kuin hän, koen pelkoa, koen surua ja lopulta, jos saan olla saattelemassa, kun rakkaani lähtee tästä maailmasta, koen lopulta syvän rauhan. Olen huomannut, että se hetki, kun ihminen on lähtenyt, ympärille tulee yliluonnollinen rauhan tunne. Se on itselleni merkinnyt sitä, että Jumala kyllä tietää, koska on aika lähteä. Ja hän antaa rauhan. Hän on antanut meille kaikki elinpäivämme jo ennen kuin olen edes syntynyt. Jumala on tiennyt, mitkä ovat minun päiväni täällä maan päällä. Meillä kristityillä on kuitenkin toivo, että kerran taivaassa saamme olla Jumalan valtakunnassa rakkaittemme ehkä kanssa ja ilman enää surua ja ahdistusta. Sanotaan, että silmät on sielun peili ja silmistä voi aistia rauhan ja rauhattomuuden. Jeesus itse sanoo, että minun rauhani en anna sitä niin kuin maailma antaa. Minun rauhani on toisenlaista. Vain Jumala voi antaa semmoisen todellisen rauhan sydämeen. Se ehkä kuulostaa kliseeltä, mutta kun elää rakkaasta luopumisen aikaa, niin silloin sen voi huomata todeksi. Saa surun hetkellä uskomatonta voimaa mennä päivä kerrallaan surutyössä eteenpäin. Laitetaan kädet ristiin ja kiitetään. Kiitos rakas taivaan Isä, että olet antanut meille kaikille elämän päivät lahjaksi. Kiitos rakkaista, läheisistä, ystävistä. Kiitos, että sinä tiedät, mikä on oikea aika syntyä ja lähteä tältä kerran. Ota meidät luoksesi taivaan kotiin. Aamen. Anna meille rauhasi, Herra, tänäänkin. Älä hylkää kansasi koskaan vaaroihin, sillä vain sinä voit, sillä vain sinä voit. Elämämme varjella, Herra, tänäänkin. Hyvää yötä.